Montako pekoniviipaletta meinaat ottaa hotellin aamupalalla? En monta, varmaan 2. En mä niitä oikein aamupalalla. Entäs meetwursti? Riippuen leipien määrästä, varmaan pari 3. 3, sanotaan 3. 3. Joo. Montako juoksua lyöt tänään? Sulle tulee tilannetta, niin kyllä mä sen lyön sen yhden. Mitenkä pelis käy? Me voitetaan. 2-0. Ketä tänään seurata? Tänään pitää seurata Leni. Ehdottomasti Leni. Miksi? Nyt sun pitäisi zoomata sitä. Oi, lehtistä. Se on niin keskittynyt. Ja uusi tukkatyyli. Tai ei uusi tukkatyyli, mutta parturiksi just niin käynyt. Sitä pitää seurata. Kuka lyö meillä tänään eniten juoksuja? Markku lyö tänään pajatso. Ei sanota silleen, että niin, puhutaan vähän hiljempaa, niin se kuulee. Niin se kuulee. Mikä meidän tilanne noin muuten niin kuin pelaajien suhteen? Mikä on loukkaantumistilanne? Jalkapalloa ei voida enää pelata. Siihenkö loppuun? Siellä tuota niin, härkä Justus, niin nilkat on lasi. Muuten on vahva. Keskiosumaa siitä. Mitä on lähtenyt aamureeni käyntiin? Aamureeni on ollut ihan hyvä. Me ollaan täällä hurmosteltu vähän Suomea. Oi meidän Suomi! Oh! Oh! Missä me ollaan yötä? Savonlinna. Kesähitelli tot. Missä me pelataan tänään? Joensuus. Polta-areena. Mennään kattoon Litiin. Noni. Hyvä! Päivän keli. Todella hyvä. Ei pilvi. Tyyntä. Pari pystäriä lopetetaan. Mikä lähentäjien tilanne? Todella hyvä. Kyllä kunto alkaa olla 100%. Onko se siinä? Sä oot valmis peli. Mä oon valmis. Ollaanko me valmiita? Olla. Hyvä. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Hyvä.